Eli nyt mennään tuonne sillalle kalastamaan. Siellä on kyllä pari muutakin ihmistä, mutta en usko, että se kyllä nyt silleen haittaa. Me mennään tuonne sillalle. Katsotaan, jos siellä tulisi ottaa tämmöisellä keltaisella lusikalla. Löysin tän lusikan kyllä tuolta. Olin kerran tuolla Kuusankoskella. Löytyi tämmönen vedestä. Sitten käytetään tämmönen vapa. Näin mennään tuonne sillalle. Siellä voi tulla. Tässä on joku kalastusohjaaja. Mikä tässä on? Täällä on kuulemma joku kalastusjuttu, mutta nyt me kävellään tuonne sillalle. Ollaan tässä metsässä, niin me etsitään joku tapa, miten päästä sinne. En tiedä, onko siellä kalaa, mutta jossain luki, että täällä on mukavasti taimenta, niin toivottavasti saadaan sitä taimenta. Eli päästiin, mutta ei ihan tuonne päästä, kun oli liian vaikeeta. Ja niin mennä tuolta ylhäältä tuosta Autian suolta kävellä tänne asti. Tuo toisella puolella on paljon helpommin, mutta siellä on enemmän ihmisiä, niin nyt ollaan täällä. Leppävesiks tää oli? Meillä on täällä leppävene. Ei, anteeksi, mikä tää oli? Mä kerron heti kun mä muistan. Okei. Me ollaan jossain täällä leppävenellä, se on Jyväskylä ja Maja. Liepeellä. Me ollaan Liepeellä. Kato, sieltä tuli tommonen. Ota se pois. Vähän enemmän silloin. Niin on, sinne ei pääse, kattokaa, se on ihan tommosta. Tää oli ainut paikka, mihin me päästiin. Jäikö? Otaks mä kameran pois? Hyvä. Oh! Uisti lähti irti. Älä niin. Uisti lähti irti. Mä näen, missä se uisti on. Mä ehkä hakee sen. Ei, kun tuolla on tosi vaarallista. Ei oo syvää. Sä pilattu. Katsomaan. Jep. Ota kengät pois ja sit sun pitää laittaa
Jos saat kengät pois ja sit housut nilkkoihin. Niin. Se on ihan